Niin mä ottaa kitti. Täytät mun pingiä nyt on ihan pitusti. Mä en kun äijän sisässä. Mitä? Niin on mäkin. Tää on tää What the fuck? vanha kunnon. En ikinä nähnyt tällaista. Tää on ihan yleistä tässä mun pesä ainakin. Ja mä kusin lähön. Okei, mä lakaan ihan vitusti tällä hetkellä. Jees. No niin, se on hyvä. Kai sä muistat laittaa sen rekordin edes päälle. Mä uploadaan tällä hetkellä videoa, niin saattaa johtua siitä, mutta ei se nyt niin paljon väliä. Tällaisia pystyy kuvaamaan vaikka 100. Mulla ei oo sit mitään. Pystyt sä lyömään kaveria? Ei pysty. Nyt sä menit. Mä menin ulos sit talosta. Siinä. Mulla on vaan näkyy, että se teleporttasi tänne. Joo, no kun mulla oli joku vähän isompi toi pingi. Nyt saattais rauhoittua jopa. Siinä on tyyppi. Aha, mikä vittu toi oli? Tii. Onkohan archery buffittu? Tää menee ehkä vähän joulaaksi, mut ihan sama. Kämmee. Sun takana on tyyppi. Ota noin. Ei sit, noden. Ai mikä vittu sä oot? No mihin tässä pitäis mennä? Kun mulla on aina vähän ongelmana, että ei oo mitään hajuminen. Minne päin? Chest-trapilla kyllä kohta. Mikä toi hevonen on? Voinko mä ratsastaa sitä? Et voi. This horse is not your horse. No, mennään ehkä. No, mä en tiedä mihin. Mulla on aina ongelma, kun mä pelaan tätä pelimuotoa, että mihin mennään. Onko sulla kompassi? On. Träkkää. Älä sit rämpytä sitä niinku välikkövanapaa välillä. Täällä on tiimi. Näillä on kyllä ihan hyvät kamat. Se on vähän huono kun on puumiekat, kun näitä ei mitään damagea enää puumiekat. Tähän tarpeeksi. Mä menen aika nopeasti tällä hetkellä. Tossa on sun... Okei. Koden. Kiitin. Saaks sun kivimieka? Tossa. Meni ihan hyvin. Joo. Spawnsko se suplu? Tai onko sulla kompassi, niin lähdetäänkö vaan träkkää kaikki, niin saadaan tää äkkiä alta. Kun ei me mitään supluja tarvita. Mulla on kyllä 4 HP. Onko sulla ruokaa? On, mut se kestää vähän aikaa kun regena. Tästä keskellä voidaan katsoa vaikka, että missä päin supluja on. Jos mun render distance olisi vähän isompi. Voisit mennä sitten kyllä tän missä. Tai latarttaa mappi, jos Varo. tossa on tyyppi ainakin. Joo, nyt mulla on melkein fullit. Okei, se on tuolla olla se suplu. Okei, instant. Kuulostaa ihan selvältä meningiltä. Let's go in, bitches. Sä voit myy siis sen suplun, mä voin. Mulla on ihan fine tällä hetkellä nää mun setit. Saat sä mitään erikoista? Nää 2. Koden. Nyt mulla on niinku iron kamat.
Joo. Mulla on puolet huonompi kuin aina. Olisiko tää joku Brawleri tai Bomberi ees? Okei, Brawleri. Golden. Se disconnectas. Syö sen kaikki kamat. Go. Se oli hyvä kompassi, mut se vaan hajosi instanttia. Onks sulla sitä kompassia? On vielä. Tuolla päin. 30 blokkivat. Tossa. Nyt mä käytän XD. tällaisen mieluummin käyttäen, kun tää on hienomman näköinen. Onks sulla kompassi enää? Aha. Tossa ei. Mikä ensattu kirves sulla on? Miten sä muka tapoit? Se siis lyön sitä kertaakaan. Keikki. Kato mun ruudusta. Se on se töllin jokaisen tapaan. Mä en ymmärrä tätä sun taitoa. Sulla on joku last hitter klientti. Keikki. En oo, kun sä saat aina se viimeisen Sellainen mulla on lollissakin. Tuo on tyyppi. Mä huomasin kyllä. Se 6 lyömisääni. En mä tiedä. Miksi sä söit sopan? Voiko sä boostaa se ja sit... Aha, no. Koden. Miksi te nyt jalkuvan on? Painoin väärää nappia tossa. Mun hevonen jää kyllä jälkeen ihan vitusti, mut mä haen sen, niin saadaan se kiinni viimeistään silloin. Kyllä tajuaa, että se ei voi voittaa enää. Ja minä sain tapon. Taas! Sä oot kyllä yksi apina. Ketri. Ois tehdään säädös sille, tässä yksi henkilö pitää vielä löytää, että alkaa DM. Se on tossa. Kun tässä on 2. Mihin se hävis? Koden. Kautta DM. DM. Mulla mun hevosta. Vois käydä enchanttaa vielä ihan sääristä. Mennään enchanttaa ihan sääristä vielä. Joo. Mises meni? Ylös. Sitten on. Okei. Okay. Reuna tulee kohta tulee. Joo, no DM alkaa minuutin päästä, niin kyllä mä sen aikaa selvitän. Reuna kerkee tulla meidän naamaan. Ylöskin on varmaan mahtavia asiaoppavideoita, että mä kuolen kumpikin tohon ilmanen voitto. Ei sillä, että mua kiinnostais nää voitot mitenkään, mut... Mä sain Protection 2 Ebin. Miksi povia ei pysty nyt sama? Kyllä mä pystyn ainakin. Okei, mulla on pukittaa tää. Mä pystyn kyllä en saman kanaan, mutta povia. Kanan. Joo. Jes, mä voin Väri vai? enchantaa mun fishing rodi. Tähän reilu taistelu. Olisiko, että klutsaa TNT:llä kun mä kuolen kumpikin siihen? Damn both skills. Osuin mä kerran. Jees. Tosi mulla lagittanut niin paljon, että mä en osu pistänyt. Someday. Kuinka vitun paljon sulla on Someday. Kuinka vitun paljon sulla on nuolia? Mä laitan ton kakun tohon maahan ihan läpällä. Vois tappaa se jollain. Oikeesti on tappaa. Kiitos. Headset. Helposti ei niin.